Täällä sitä ollaan autotallissa nyt tekemässä pikkusia sahanteroitushommia. Ja tämä video ei ole virallinen sahan rassausvideo. Ja sen sijaan ajattelin kertoa vähän taustoja tälle meikäläisen kanavalle. Sekä sitten kerrata hieman tuota viime kertaista metsäkeikkaa, että mitä siellä tuli opettua ja mitä tuli saatua aikaiseksi ja mitkä jäi fiilikset siitä käyntikerrasta ja sitten mitä tässä lähiaikoina meikäläisen kanavalla tapahtuu. Ja katsotaan, pystynkö mä puhumaan ja teroittamaan moottorisahan terää yhtä aikaa. Eli pystyykö suomalainen mies tekemään kahta asiaa yhtä aikaa. Kokeillaan, onko meikäläistä siihen hommaan. Ja mä ajattelin, että mä terotan nämä kaikki kolme sahaa tässä samalla, kun höpisen näitä juttuja. Joo, tosiaan tämä meikäläisen kanavan nimi Etämetsämies, niin tällä kanavallahan oli aikaisempi nimi, ja tuossa vuosi sitten syksyllä, se oli varmaan siinä itsenäisyyspäivän kieppeillä, niin kun olin metsässä siellä vähän tuulenkaatoja korjaamassa, niin silloin mietin, että tällä minun kanavalla voisi ehkä olla joku semmoinen meikäläisen metsätouhuja paremmin kuvaava nimi. Ja no sit mä katsoin, että nämä on varmaan aika käytettyjä tämmöiset metsämies ja mystinen metsämies ja muita. Mut sitten mietin, että siinä voisi olla joku etuliite mukana, joka niinku kuvaisi sitten tätä meikäläisen metsätouhua. Ja tosiaan mulla on sinne metsäpalstalle matkaa semmoinen 500 kilometriä tai hieman yli 500 kilometriä. Jotenka meikäläinen on ehkä semmoinen tyypillinen etämetsänomistaja sitten samalla. Tai jossain määrin tyypillinen etämetsänomistaja. Niin siitä mä sitten poimin tämän etä-sanan tähän kanavan nimeen. Ja siitä sitten muodostui tämä yhdyssana hirviö etämetsämies. Meikäläinen ei ehkä ole kuitenkaan semmoinen tyypillinen etämetsän omistaja. Kuvittelen, että tyypillinen on semmoinen, jolla on se metsäpalsta siellä suht kaukana, mutta joka ehkä sitten ostaa palveluna erilaisia metsänhoitotoimenpiteitä, istutusta, muokkausta, ynnä raivausta, ynnä muuta tämmöistä. Ja ei välttämättä se oma aktiivisuus ole niin suurta, kun se sijaan meikäläisellä on tämmöinen hyvinkin aktiivinen linja, että kaikki metsätyöt pyritään lähtökohtaisesti itse tekemään, ainakin tämmöiset pienemmät metsätyöt. Ja harva ehkä muista etämetsänomistajista nyt tekee hankintahakkuuta, saati sitten, että itse nujuaa niitä puita tien varteen. En ole kyllä mistä tutkimuksesta katsonut tai selvityksestä vahvistuksia näille minun ajatuksille, mutta itseäni pidän hieman semmoisena keskimääräistä aktiivisempana etämetsän omistajana. Jännetäänpä toisen puolen. No pääasiassa sitten tuonne minun kanavalle tulee videoita näistä metsäkäyntikerroista, mitä siellä sattuu ja tapahtuu. Eli jossain määrin myös semmoinen niinku metsäpäiväkirja on tämä minun kanava. Ehkä sitten jotakin mielenkiintoisia aiheita täältä Etelä-Suomesta myös poimin tuohon kanavalle.
sillä semmoisilla taustoilla se kanava nyt oikeastaan siinä pyörii. Sitten tämä edellinen metsäkeikka, joka oli tuossa joulun välipäivinä. Ja siellähän minä olin maanantaina ja tiistaina hakkuuhommissa. Tuli sahattua 10 tankillista yhteensä sitä harvennushakkuuta. Siinä justiinsa se päivän pituus riitti meikäläisen sahan huudatuksessa niin kuin 5 tankilliseen. Ja työnteko on niin kuin, en tiedä, ammattimetsuri olisi varmaan enemmänkin kaatanut useamman tankillisen sahan, mutta meikäläisen sahauksessa toi oli semmoinen jossain määrin, ainakin itse olen tuohon suoritukseen tyytyväinen. Kelihän siellä oli mitä mainioin. Lunta oli pikkasen, pakkasta oli pikkasen ja ne ei niinku aiheuttanut semmoista haittatekijää työskentelyyn. Jos lunta olisi ollut 0,5 metriä, niin helposti tai käykin niin, että kaadat tommosen pouun, niin se sitten hupsahtaa sinne hangen sisään ja sitä saa sitten sieltä sitten etsiskellä ja kopeloida sahalla kuin karsiin. Jotenka liika lumika ei ole hyväksi. Eikä liika pakkanenka sitten rupeaa sormet paleltumaan helposti tauolla. Ja lähinnä ne sormet on ne, mitkä meikäläisellä sitten paleltuu. Kos mä tuon terotin. No, laitoin tuohon merkin, että en montaa kertaa pyöritä ympäri samaa. Tätä ketjua tuossa. Ja sahaa viilaa moneen kertaan. Tässä on nyt tämä uusi terä, niin tätä ei paljon tarvitse terotella. Tämä ei ole osunut mihinkään siellä metsässä, niin tämä on yllättävän hyvässä kunnossa. Pikkuinen pyyhkäisy vaan. Pikkuisen on löystynyt näköjään, tai tätä pitää hieman, ajattelin kiristää tässä samalla. Joo. Tässä meikäläisen mettäkeikassa on oleellista myös sitten se, niin kuin siinä 3. päivän osalta näitte, että sieltä tuodaan myös sitten polttopuita tänne Etelä-Suomeen. Ja oikeastaan aikoinaan vähän niin kuin tämän polttopuun hakemisen ympärille rakentui tämä hankintahakkuuharrastus. Täällä kun on tapana polttaa puita, niin piti käydä sitten sieltä hakemassa niitä puita. Ja matka kun on pitkä, niin jotakin hyödyllistä siellä piti sitten tehdä. Ja sitten jotta sen matkan saa tuonne metsäverotukseen laitettua, niin siinäkin mielessä tehtävä jotain semmoista, mikä kelepaa metsäverotukseen. Ja hankintahakku, jos mikä on semmoista, joka niin kuin on vähennyskelepoista työtä tai ne kilometrit. No voin tässä vähän muutenkin. Ehkä se kannattavuus nyt tossa, jos se, tai sen hakeminen se ykkösjuttu, että on tää vähän semmoista harrastustoimintaakin tää hankintahakku sitten samalla ja ihan mielekästä tekemistä puuhastelua. Joo. Taas se nyt. Mielenkin pitäisi vähän se kiristää. Otterit liian. No ok tossa, että se löystyy. Näistä hankintahakkuukerroista sitten. Nyt oli tosiaan joulu välipäivinä
Ja seuraava kerta vähän riippuu sitten siitä, että mitenkä polttopuita täällä riittää. Joutuuko lähtemään tuossa hiihtolomaan viikolla. Enkäläisen nämä mettäkäyntään ajoittuu vähän näihin loma-aikoihin, että eipä sinne oikein viikonloppusi ehdi käymään. Ja se hiihtoloman viikko nyt voi olla seuraava. Ja jos hiihtoloman viikolla on pienet, on nuo vaihdettu nuo mutterit tuohon, ei ole alkuperäiset tämmöiset nykeet laitettu tilaan. Jos on hiihtoloman viikolla 15-20 astetta pakkasta, tai on sitten tullut jo 50-60 senttiä lunta sinne mettään, niin mä sitten pyrin välttämään sinne lähtemistä. Että ei se työn tuottavuus ei siellä kyllä huimaksi nouse niissä olosuhteissa. Joo, otetaanpa seuraava saha sitten käsittelyyn. Toinen kaapissaha. Mä tosiaan terotan nää vaan, ettei näille sen kummempia huoltohommia tässä tehtiin sitten toisella kertaa. Mulla on tää puukalikka tässä nää tukemassa tuota sahaterää. Pannaan tuohonkin merkki, niin ei tule moneen kertaan pyyhittyä tätä ympäri. Tää vähän rolisi, ehkä tuonne pitää laittaa rasvaa tai uusia toi laakeri tuolta noin. Tässäkin on pikkasen löysellä ketju. Niin, tämä sitten tämä kanavan nimestä vielä etämetsä, mies. Tämä termi etä, se tosiaan tämä kanavan nimi tuli vaihdettua silloin vuosi sitten syksyllä ja onko siinä ollut hieman ennettä tähän nykyhetkeen liittyen koronaan, jolloin on siirrytty voimakkaasti tuonne etätöihin. Elikkä onko kanavan nimi ollut hieman myös enteellinen tämän nykyhetken tai vallitsevan hetken tilanteen suhteen? En tiedä, mutta silloinhan ei vielä vuosi sitten syksyllä tästä koronasta juuri mitään tietoja tai haikuja ollut olemassa. Ehkä jotain saattoi olla kuulunut sieltä Kiinan suunnalta, että siellä joku virus on, mutta miksikään pandemiaksi se ei silloin vielä ollut yltynyt. Kyllä tässä vähän tippuu terältä, kun selostaa samaan aikaan. Tämä keskittyy toiseen asiaan enemmän. Mutta tosiaan tuo nimi voi olla hieman ollut entinen. Tulikin kierros täyteen tuon suhteen. Sitten vielä toisen puolen hampaat. Pääs purettua viila siihen suuntaan yhtään. Vähän menee tuohon
viilan kuvio tukkoon. Tää piti vielä mainita, että siellä tuli työskenneltyä tässä hattu tällä nelitahti pienkonepensaan sekoitetulla siitä tehdyllä kaksitahti pensalla. Eli pienkonepensaahan saa ostettua, nelitahti pienkonepensaa saa ostettua tietyltä huoltoasemilta mittarista suoraan. Eli ei tarvi välttämättä niitä 5 litran pönttöjä osta, ja se on sillä tavalla tietysti pikkusen halvempaa kuin, tai mittarista ostettuna halvempaa kuin pönttötavarana ostettua, ja ei tule sitten sitä muoviroskaata siinä sen mukana. Ja näillä halpasahoilla sahasin sillä pienkonepensalla tuohon toiseen sahaan, minkä äsken terotin, siinä pienkonepensa aiheutti sen, että kierrokset tippu sen verran, että sai niin kuin varoa, ettei se kone sammahda. Eli olisi pitänyt tyhjäkäyntiä panna pikkasen isommalle. Ja semmoinen havainto tuli sen suhteen. Ja tämän sahan suhteen sitten ei oikeastaan sen kummosempaa vaikutusta ehkä sillä pienkonepensalla. Mä kesällä tätä taisin säätää tai jotain säädin tästä, ja tää ei tyhjäkäynti oikein löytänyt tuolla metsässä. Siinä tyhjäkäynti isolla. Olisin laittanut pienemmälle tyhjäkäynnin, mutta enpä tietenkään löytänyt siihen hätään sitten säätömeisseliä, että tuossa on pyöräytetty. Tässä on kuitenkin tuolla ruuvarilla käännettävä tyhjäkäyntiruuvia. Eli periaatteessa tämä saa toimi ok, mutta tyhjäkäynti on vähän isolla. No sitten tuolla on usokkiin, niin siihen en pienkonepensaa etes tullut laittaneeksi, kun käytin ton vanhan pensa pois. En nyt tee semmoista hirveän perusteellista viilausta, niin kuin huomaatte, mutta tässä tuossa laittaa tää laippa viilapenkkiin ja siinä kunnosta ja ajan kanssa joskus nää terät. Tai sitten käyttää tuolla paikallisessa pienkoneliikkeessä, niin siellä sitten tuolla koneella tasoittasivat nää. Saisi sitten tuo hampaat kaikki samaan mittaiseksi, että olisi paljon tasaisemmin pureva toi terä, että nyt täällä on vähän tätä vaihtelua ehkä turhankin paljon. Noin, eikö se kierros nyt tuu täältä? Montako tuolla se on se merkki? Mä oon saattanut pari kertaa terottaa samat hampaat, mutta ei meillä nyt lasketa. Musta vielä tuo. Eiköhän sit ruppe tämä saha olemaan.
terävalta tikissä, jonkunlaisessa tikissä. Sitten vielä tuo husokki. Rakas. Tämä on semmoinen viha-rakkaussuhde tähän sahaan, että silloin kun se toimii, niin se on ihan semmoista, että kuin tanssia vaan se puun sahaaminen, mutta silti sitten kun se ei toimi sahakenkkua, niin sitten sit ollaan syvissä vesissä. En ole nyt tätä ruvennut vielä sen kummemmin laittelemaan ja tutkimaan ja purkamaan ja tuolla lailla, mutta kohan tässä joku sopiva hetki tulee ja motivaatio sattuu kohdalle, niin sitten minä rupean. Ja kiitokset kaikille tässä vaiheessa jo hirmu hyvistä vinkkeistä, mitä on sinne YouTuben kanavani keskustelupalstalle olette laittaneet, että mitä kannattaisi tästä sahasta tutkia. Ja jonkunlaiseen lopputulemaan nyt on tässä vaiheessa tullut, ja ainakin aloitan sillä, että mä vaihan noin polttoaineletkut tonne, askartelen ne uudet ja käyn tuosta pienkoneen liikkeestä paikallisesta ne hakemassa. Ja katsotaan mihinkä se johtaa. Sitten mä kuvittelen, että täällä on jossakin joku tämmönen korvausilmaventtiili, joka niinku tää polttoainesäiliö saa ilmaa, että onko se missä kunnossa se venttiili, niin pitää sitä rassata ja ehkä uusia se. Joo, mutta ei siitä tässä nyt sen enempää. Laitetaan tähänkin sahaa terään pikkusen terävyyttä. Tämä terä otti vähän iskua tuossa, kun kesällä niitä haapoja sain tuttavalta tuosta parinkymmentä kilsan päästä, ja niitä sitten sahattiin siinä, isot haavat oli maata vasten, niin sitten piti saada vähän rungon yli katkaistua, niin tämä oikean puolen hampaiden toi kuluma on pikkasen ottanut iskua, ja tuossa se huomaa, kun tekee kaatosahausta tai sitten katkaisusahausta, niin siinä se vähän ottaa tuon puolen hampaat huonosti. Vähän vetää vinoon toisin sanoen, että tästä pitäisi itse asiassa aika reilusti viilata, jos semmoisen ihan huippu haluaisi, mutta toi hankinta, harvennushomma nyt on tuommoista karsinta voittosta ehkä kuitenkin, niin siinä nyt ei terään tarvii niin aivan ultimate huippu tikissään olla välttämättä. Tässä ketjussa on semmoinen kullattu lenkki, niin siitä on hyvä lähteä teroittamaan. Hyvä merkkikohta. Tässäkin teroitushommassa on jännä, että tämän toisen puolen hampaiden teroittaminen on helpompi homma kuin toisen puolen hampaiden teroittaminen. Ainakin meikäläinen osaa paremmin teroittaa just tämä oikein puolen hampaa. Joo, tulevia videoaiheita sitten, niin tosiaan ehkä huomasitte niin edellisestä videolta, niin toisen mönkijän kärryn tänne Etelä-Suomeen. Mulla on tarkoitus tehdä sitä kärrystä yksi video sekä sitten sen kärryn kunnostamisesta toinen video. Ja se on 10 vuotta vanha tuommoinen mönkijän kärry ja puuta silloin ajettu. Ainoinkaan silloin olisi ajettu joku 150 kiintokuutiota metsässä rytkytetty menemään, niin ehkä välillä vähän isollakin kuormalla, niin sen huomaa siitä, että rupeaa metalli väsymään. Eikä niitä vähän löystyneitä paikkoja tuosta kärristä voisi on tarkoitus kunnostaa.
mutta palataan siihen tulevalla videolla. Tultiinkin tuohon merkkiin. Tässä oli huomattavasti vähemmän. Tämäkin on pikkasen ehkä löysällä tämä ketju. Lisäsi öljyn syöttöä vähän. Tässä on säädettävä tuo öljypumppu. Tai viime kerralla pistin vähän isommalle. Näin tästä tosta vaikka liikkeelle. Viilaajiahan on meistä jokainen. Terottajat on sitten vähän harvemmassa. Sitten on ehkä siinä ja välimaastossa. Noin. Karsintahommassa tein tosiaan tämän terän. Minun mielipideon, että sen ei nyt semmoinen ultimaattisen terävä tarvii olla. Että se homma luonnistuu vähän tylsemmälläkin terällä. Itsellä ei tule. Jos mettään mennessä tai metsätyöpäivän alussa on niin kuin terävä ja se ei osu siellä mihinkään kiveen tai se pääsisi tylsymään, niin mä en kyllä koko päivän aikana terota sitä, että potkuta saattaa joka tankillisen jälkeen pikkusen pyyhkästä, mutta mä terotan vasta sitten, kun se on niinku selkeästi tylsä ja se niinku selkeästi hidastaa tai heikentää meikäläisen moottorisahailu tuottavuutta. Jokainen tyylillään sen suhteen. Mä kyllä ehkä joudun tän. Voi olla, että mä joudun tän kyllä irrottamaan tästä sitten, kun rupaan tätä sahaa laittamaan, niin oikeastaan sitä ei ehkä kannata kiristää tässä vaiheessa. Mutta joo, tämmöstä höpinää tällä videolla. Toivottavasti saitte jotakin ajatuksia ja meikäläisestä vähän uutta tietoa. Mä tosiaan tällä etämetsämies nickneimillä on tällä kanavalla ja siinä mielessä pysyn hieman anonyyminä, niin kuin ehkä moni muukin YouTube-videoiden tekijä. Huomasin, että minun kanavaa oli tilattu semmoinen 450 tilaajaa näytti olevan tossa. Ja 500 tilaajan kohdalla olen luvannut tehdä semmoisen spesiaalivideon. Ja sieltä minun kanavan tiedoista yläreunasta, kun menette eteenpäin, niin siellä on kanavan tietoja, jossa vähän kuvataan tämän kanavan sisältöä. Siellä on kerrottu se, että mitä mä oon luvannut tehdä, kun 500 tilaajaa on täynnä. Ja itteenikin vähän jännittää, että mitenkä se mahtaa onnistua ja mitenkä mä siitä selviän. Ehkä mun täytyy joku harjoitusvideo siihen liittyen käydä tekemässä ennen kuin mä teen sen virallisen 500 tilaajan videon. Mutta tällaisia höpinöitä tässä ja tilatkaahan kanava, että saadaan 500 tilaajaa täyteen ja sitten päästään katsomaan sitä 500 tilaajan spesiaalia. Ei muuta kuin morjesta.